Keimyniemen kalakämpäthän sitten heräsi oikeastaan se elokuun vasta syyskalastuksen kynnyksellä. Silloin alkoi tulemaan väkeä maalikylistä ja naapurikylistä tänne muikun ja siian pyyntiä varten. Kalakämpät oli semmoinen keskeinen paikka tietenkin, missä piti olla 4 henkeä kämpässä. Ja tässä pyydettiin muikut ja siijat nuotalla. Vietetään semmoinen yhteinen, mukava, vapaamuotoinen ilta. Uskon, että semmosia ne on täällä ennenkin ollut. Ja minusta on kauhean hauska olla täällä mukana, kun olen junan tuoma, enkä ole ikinä tätä touhua nähnyt ja sillä vähän ollut agiteeraamassakin tätä juttua. Tässä kalakämppään rannalla on nämä syvänneet apaajat, josta syksyllä pyydettiin kalat. Tässä on sitten 6 apaajaa ja ne arvottiin syksyllä joka ilta, tai tuli siihen arppaan, niin kello 6 mennessä piti jo tohtoa arpa, ja sitten ne arvottiin muikkuapaajat. Kalastushan on näytellyt suurta elinkeinoa tällä alueella sitten, että se on ollut ihan ammatti, jota on harrastettu silloin. Sitä on moneen muotoon kalastettu ja sitten kuljetettu tuonne kaupunkimaailman venheillä, kesäkelillä ja talvella ja sitten hevospelillä. Muikku ja siikahan on ollut tämän järven semmoista oikein arvokasta kalaa. Nuottakalastus on ollut sitten semmoinen varmin kalastusmuoto, millä on saatu se kala täältä. Muikkuverkot ja siikaverkot on ollut sitten myös, mutta tuo nuotta on ollut siis kesän kalastusmuoto. Nämä kalakämpät on ollut tässä sillä mallin oikein, ei isoja, mutta semmoiset, että niihin on 4 henkeä mahtunut. Siinä on ollut soutumiehiä, eli puittiot, ja nuotanvetäjät on ollut taukomiehiä. Ja yleensä on ollut 2 talon kämpät. Isänä sitten on ollut renkiä tai omat lapset soutamassa. Kala-aitat on ollut sitten, mihin on kalat suolattu, ja suolakalahan se on ollut se, millä se on säilynyt. Se oli totista hommaa, tuo näin kauniilla ilmallahan se menee hyvin, mutta sitten kun oli myrskyt ja vesisatteet, tuiskut, niin silloin kokeiltiin justiin se ammattitaito ja mitä siitä saatiin. Hei, sinun pitää panna siihen tämä. Soutaminenhan oli sitten se kulkumuoto silloin ennen vanhan, miten kuljettiin järvellä. Onko hilloa? Perisjärvessähän piti muikku pyytää sitten syksyllä. Lähdettiin nuotalle vasta hämärissä ja piti se nostimet saada pimeässä, koska muuten muikku nousi pintaan ja meni yli nuotasta. Lapsiahan oli sitten paljon soutumiehenä, ja kun nuotta heitettiin järvelle, kelattiin sitä, niin sitten joku rannalla oleva vene kävi hakemassa väkeä ylös sieltä tänne maalle. Ja nehän oli sitten semmoisia kalanperkaajia, ja sitten joka ei ollut kalanperkuuta, niin silloin oli tämmöistä illanviettoa, juoksemista ja piirileikkiä. Ja pimeyshän teki sitten omat tepposet illalla. Siinä piti olla sitten ammattimies, joka tiesi se, kun ilta hämärtyy. Huutaminen oli se viestintä ja sitten taukokelaassa oli merkit ja samoin vetokelaassa ja ne sitten oli ääntimerkillä huutamalla sitten viestitettiin toiselle, että nyt ollaan sillä rajalla.
Ei näitä lasketa. No joo, ei tänne. Sota-ajan jälkeen, kun on ollut kalasta pulaa ja ruuasta pulaa, niin sitten on kauppiaat niin kuin Kittilästä ja vielä alempaa tuolta, niin tullut kalanoston täältä. Ja jopa huutokaupalla on ostettu järven kalaa. Kalastajat vaan kellaille rannalla ja sitten kertoneet, mitä tuli eilen ja toissapäivänä, niin kalastajat on, tai kauppiaat ostanut sen kalan sinne suoraan järvelle. Ja sitten kun saatiin nuottarantaan, niin ostaja kokosi omat kalat ja lähti pois. Nuotan veto, se on raskas homma. Se ei tule vetämällä, se täytyy ihan noijaamalla hiljaa lähteä tuomaan. Ja sekin, että kalat pysyvät nuotassa, se täytyy olla oikea vauhti. Sitten perkaus oli tietenkin, kala säilyy parhaiten, kun se heti käsitellään ja perataan. Ja tässä pimeyshän tekee sitten tepposen, valoja ei saanut pannakko vasta sitten, kun oli apaja rannassa. Muuten ne kalat lähti niin tuulastuksen kautta ja meni harvoista verkoista ohi sitten. Kämpät olit lämpimänä illalla, sinne voi mennä aina lämmittelemään. Ja kalajako tapahtuu illalla sitten jo siinä puoliksi ensin ja sitten jos oli puittio vielä, se sai oman osan soutumies sitten. No semmoinen kirjattoman laki ja kalahan oli sitten aina tuoreena siitä otettu. Ostakaa kalaa, kun emmehän me ehdi näitä perata yöllä. Siinä saattaa opetella kistaa. Ei ole mikään viljelijä. Mies sanoi viljelijälle, että saadaan kirjaa, että mikä hullutus tämä homma on. Se löytyy arkistosta. Ei muuta kuin kaikki vannoilla. Tervetuloa ja ei muuta kuin kukkaron nöörit löysällä ja ei vuotta.
Suomi kautta tässä. Viisa alla 11 omkring Botniska viken. No niin, kohta alkaa huutokauppa ja pelihenki on se, että tähän tuodaan monen takaa tuossa aina, että mikä nyt huudetaan. Ja en tiedä, onko kaikilla tavarilla niin sanottu pohjahinta, mutta reellisesti sanotaan, jos jollakin tavarilla on pohjahinta, mikä se on. Ja sen jälkeen ruvetaan huutamaan. Pohjahinta on se, jos on, niin joka sen huutaa, joka ei korota, niin se on hänen. Ja tuolla on kirjuri ja hänelle maksetaan. Katokas, kun näppärä käsistään ollut tämä, tehnyt taskumatin. Kyllä, täällä on pullo sisällä. On tyhjä. Ja on pesty tai resifioitu. Ja sitten kuksa hei. Pohjahinta 15 €. Tämä on taideteos samalla. 15 siinä tarjottu. 15 tarjottu. 15 tarjottu ensimmäisen kerran. 15 toisen kerran ja 15 kolmas kerran. Tervetuloa Jerisjärven Akala-seminaariin. Me olemme perustaneet Jerisjärven muijat kyläyhdistyksen reilu vuosi sitten ja päättäneet tehdä paikallisuudesta voimavaran. Nyt meillä on tässä seminaari, jossa tarkastelemme sitä paikallisuutta historian valossa. Ja haluan toivottaa teidät tervetulleeksi tänne meidän iltamiimme. Yösi kuuntelet kuorsausta ja päiväs hämmennät huttua. Ja siinä sitten pitäisi jalostua. Pitkälle pitäisi ehtiä, kun se tuo sinut minulle. Onni on hiipuva ilta, kahden kun istumme tuvassa. Vihje, Jerisjärven meloja. No niin, Paula. Kyllä, Giuseppe Acerpista oli kysymys, tästä italialaisesta. Kiitoksia myös omasta puolestani. Tämmöinen virallisempi ohjelma päättyy tähän ja tanssit jatkuu tuolla alakerrassa monitoimitilassa. Me voidaan järjestää ihan mitä vaan, kun meille tulee näin paljon väkeä. Ei tilaisuus ole eikä ohjelma eikä mikään mitään, jos ei meillä ole yleisöä. Meillä on ollut nyt kaikissa tapahtumissa tänään viikonloppuna niin paljon yleisöä. Ja huomenna me varmaan tavataan sitten kirkossa tuolla järven toisella puolella. Kiitoksia kaikille. Outo taika tuo, kutsuu Lappi vain, sen tenho yksin, sen muiston mulle aina kaiputaan luo. Lapin luonto luo outoa taikaa, se on kaunis ja vertaamaton. Rinne tunturiin kauaksi ottaa, ruskaloistossa kuin satuu.
teidän kanssanne. Niin myös sinun hengesi kanssa. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että saamme tulla kasvojesi eteen tunnustamaan syntimme ja kokemaan anteeksi antamusta Jeesuksen Kristuksen tähden. Herra sanoi Moosekselle, minä olen kuullut israelilaisten valituksen. Sano heille näin, tänään iltahämärissä te saatte lihaa syödäksenne ja aamulla leipää yllin kyllin. Silloin te ymmärrätte, että minä olen Herra, teidän Jumalanne. Illalla lensi leiriin viiriäisiä niin paljon, että ne peittivät sen kokonaan. Aamulla oli maassa leirin ympärillä runsaasti kastetta. Ja kun kaste oli haihtunut, oli autiomaassa jotakin hienoa ja rapeaa, ohutta kuin kuura maan pinnalla. Tämän nähdessään israelilaiset kyselivät toisiltaan, mitä tämä on. He eivät näet tienneet, mitä se oli. Mooses sanoi heille, se on leipää, jonka Herra on antanut teille ruuaksi. 5 leipää, 2 kalaa, ei tuo poika syönyt salaa. 5 leipää, 2 kalaa, tahtoi jakaa toisille. Jeesus siunaa, tahdon jakaa toisille. Jeesus siunaa, tahdon jakaa toisille. 5 leipää, 2 kalaa, ei tuo poika syönyt salaa. 5 leipää, 2 kalaa, tahtoi jakaa toisille. Jeesus siunaa, tahdon jakaa toisille. Jeesus siunaa, tahdon jakaa toisille. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra valistakoon kasvunsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvunsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen, amen, amen. Lähtekää rauhassa, olkaa rohkeat, pitäkää hyvästä kiinni. Rohkaiskaa arkoja, tukekaa heikkoja, auttakaa sorrettuja, kunnioittakaa kaikkia ihmisiä, rakastakaa ja palvelkaa Herraa Pyhän Hengen voimassa. Ystävyys on yhteistä työtä, kumpikin antaa ja saa.